No niin, morjesta. Tuossa lajissa ollut jo vähän kyselyä tuosta meidän autossa, että minkälainen kapistus se on, kun ei sen tarkemmin ole sitä vielä niin kuin missään esitelty sun muuta. Niin, tässäkin me vähän käymme nyt vilkaisemassa, minkälainen kapistus se on. Ei muuta kuin tervetuloa. No niin, eli kyseessähän on kolmossarjalainen Bemari E92 korimallilta 2008 vuosimallia. Autohan tuli meille Jyväskylästä ihan kilvellinen peli oli alkuperäiskuntoinen ja 2 litran dieseli voimamoottorilla. Viime talven aikaan hän koki aika lailla täydellisen muodonmuutoksen, että tuossa tiimiporukan voimin plus muut ja oli monia muitakin jeesaamassa tässä projektissa. Alkuperäistähän siinä ei hirveästi ole jäljellä ulkopuolella varsinkaan muuta kuin pilarit ja muutenhan se on lasikuitua, puskurit, etulokaarit, takakyleet, ne isot kylkipalat, sitten on takakontti ja lippa ja no tuo katto ja kojelauta. No, itse asiassa katto on hilkuttu. Ja tässä on tuo HGK Eurofighteri korisarja. Siitä tuli se tuo Savo Fighteri. Esim. Pöytälakson Juhallahan on sama korisarja. Se oli aika selvä peli siinä vaiheessa, kun mä Pöytälakson Juhalla näin sen, kun se laittoi, että semmoinen pitää saada. Kyllä muutamassa kohdassa pystyttäisiin vielä painoa rapsimaan poikki, että meillä on parissa kohtaa vielä noita koriliimoja. Ne painopaikat on voimalla sitten. Kääntin punainen, niin. Se lähti jo itse asiassa, olikohan viime kaudella finaaleissa, niin kotimatkalla pikkumehussa ruvettiin uhoamaan, että kyllä se yhden talven aikana tehdään, kun me oli tarkoitus tehdä tämä 2 vuoteen, että 2 vuotta rakennettaisiin sitä väriä mietittiin, että kun me punainen pitää olla valkoisilla turvakaarilla, niin se on niin kuin tämä meidän juttu, niin sitä sävyä silloin katselmoittiin siinä, niin se taisi itse asiassa Jussilta tulla se, että kändi on oikea väri siihen, että sillä myös se tehdään. Ja niin, sitä tuli sitten. Se oli viimeisen päälle hyvä valinta niin kauan, kun ei tarvitse paikkamaalata, niin se on. Joo, eli moottorina on Toyota 2JZ 3 litrasena ja mikä on Samuli Saarimaan tekemä täysin rakentama moottori ja on kaikki takoilut ja sun muut härpäkkeet, mitä näihin nyt saa. Samuli itsessä olisi ehkä parempi kertomaan tuosta moottorista kuin minä, mutta mä voin kyllä kertoa kaikkea muuta, mitä se ympärillä on. Jos nyt lähdetään, niin siinä on 1500 suuttimet. Sitten on KK:n Kallelta imusarjaa ja ahtoputket kaikki on näillä klämppikiinnityksillä. Ei lähde ainakaan pakenemaan. Ja se tässä ahtoputkessa meillä on tuossa kohi ilokaaasusuuttimelle jo paikka valmiina. Jos joskus tulevaisuudessa semmoisen siinä haluaa viritellä. Niin. Ja tuo kuuleri on aika isohko, että se on tehty. Sekin itse on Samulin tekemä 2 karretin kennosta ja se on niin mitoitettu 1200 hevosvoimaa. Ei ainakaan niin jää pienekseen. Ja että miksi tehtiin 2 kennosta, niin saatiin tuo pinta-alla, että se ei ole liian paksu, mutta on leveä ja korkea. Ja sen lisäksi sitten löytyy flekti siellä apuna lämpöanturi ohjattuna, että jos on sille tarvetta. Ja tuossa kuulerin päällä on tuo moottoriöljykuuleri. Ja on tällä hetkellä ollut kyllä ihan riittävät, ei ole moottoriöljylämpöjen kanssa ollut probleemia. Sitten pakosarja on kanssa Samulin tekemä. Siinä on Turbosmartin hukkaportti ja Turbosmartin dumppi löytyy muuten kanssa.
on tuolla vähän piilossa, mutta sitten itse turbo, niin on Precisionin 6466 ja tällä hetkellä meillä on 1,8 baaria ahtopainet ja napateho on ollut 804 hevosvoimaa ja 972 newtonia ja Saarimaan Samulin säätämä moottori. Uohutusjärjestelmä, mikä on herättänyt kysymystä, että miksi on 2 pöntöllä. Niin se on sen takia, koska öljynpaineet on tässä niin kovat. Esimerkiksi kylmänä, niin se huitelee siinä 9 baari tiennoilla, niin meillä tuo ensimmäinen pönttö menee niin kuin suoraan tuonne öljypohjaan. Tuon pöntön pohjasta menee letko, että se niin kuin virtaa läpi se öljy takaisin sinne. Ja toinen pönttö on niin kuin varsinainen huohutus vasta. Ja se on kyllä toiminut hyvin, että ei ole ollut öljysässä, ei ollut etanolia eikä viimeisessä pöntössä ole ollut öljyä. Että on toiminut niin kuin on toivottukin. Sitten sähköt, johtosarjat, moottori ja korisähköt. Ja tässä kaikki sähköt on VSH Motorsportilta eli Hakalan Villen tekemät. Ja on aika siistit niput kyllä, pakko myöntää. No alumiiniputket, mitkä kiertää ja on 6 suutinta, niin sammutusjärjestelmä. Ja ne on vähän sille yritetty sihata niinku kriittisimmille paikoille, mistä se palo voi herkiten syttyä. Ja tankkihan meillä on niinku tuolla taka-akselin päällä. Se on 40 litra alumiininen tankki, Nukeen tankki ja se on Nukeen tuolla CFC Unit-yksiköllä, eli ne kaikki bensapumput, keruusäiliöt ja kaikki on niinku tuolla tankin sisällä, mikä on sinänsä aika fiksu systeemi, ne on myös suojassa siellä. Ja siinä on niinku yksi nostopumppu 3 bensapumpulla ja sitten on niinku 2 painepumppua. Muistaakseni AEM 340 painepumput ja sitten miksi meillä takalasi on tämän näköinen, että siinä on nuo reijät, niin ne on ilmankanavat, koska on syyleri löytyy tältä peräkontista, joka on teetetetty. Se on Mersun Sprinterin kennoon pohjautuva. Sitten se on 2 Spallin flektillä, mitkä on vähän jopa yliampuvat tähän, mutta ei ainakaan teho lopu niistä kesken. Että on kapasiteettia jäähytykseen. Peräkontissa tietysti Opelin sähköhydraulinen ohjaustehostin pumppu. Se on itse asiassa aika moni käyttää tuolla sammuu. Se on oikeasti yllättävän hyvä. Sitten tukivarret. On vaisväppiä joka nurkassa. Ja niinku esim. Eessä niin saa tuo pyörän kääntyvyys. Voimansiirtopuoli. Niin siellä on Tenakin vauhtipyörä ja Tenakin 200 millinen 3-levyinen kytkin ja Tenakin painelaakeri. Ja vaihelaatikko on tuo Samsonoksen RS90 eli 5-vaihteinen segmentuaaliaski. Ja sen jatkeena on sitten Cometin tekemä kartaani, yksiosainen liukujokella ja siitä sitten pisteenä iin päälle niin Wintersin peräsille. Mikä taas siinä mielessä on hyvä, että saadaan niinku ensinnäkin kestävää ja sitten välityksiä muuteltua tarpeiden mukaan ratakohtaisesti. Ja oliko jos en väärin muista, niin 3 kertaa kärsii vaihtaa välitykset ilman, että tarvii öljyä lisätä. Niin tässä on tukilaakerit niille akseleille ja se niinku, ne ei ole millään kiinni, niinku käytännössä millään kiinni ne rattaat siellä. Kun kopa otat irti, niin ne lähtee ihan kuin vaan nappaset. Eli meilläkin on niinku 3 ratasparia, eli käytännössä 6 välitystä. Se on 3,5 tuumaa.
putkista. 4 tuuman downpipella. Se ei ole oikeastaan 3 pultin varassa. Se lähtee koko pötkö. Ja silleen, että se on lepo niinku irrottaja. Täältä kun ottaa tuolta irti, niin se puttoo ja sitten jouset irti ja vetää sitä. Ja sitten niinku, meilläkinhän on niinku vaimeni on olemassa tähän. Tässä tuolla, mutta ei ikinä käytetty. Kerran on käytetty paikallaan silloin kun se tehtiin. Niin sitten minun mielestä se muuttuu niin hiljaiseksi, että ei sitä niinku laiteta, jos ei ole oikeasti pakko laittaa. Niin se on muuten samaan kuulunut, mutta se on 10 kertaa hiljempi. Niin se on niin hiljainen, että kun kuulet moottoriäänen, niinku siis ei pakoääniä, vaan ihan moottoriäänen, kun moottori pyörii. Ei meillä desibelit ollut 107, 105, ja 110 on se raja. Vaisväpivetoakselit kanssa nekkiin. Sitten vesipumppu löytyy tuosta niin takapenkin alapuolelta. Ja se on Bemarin Pierburgin pumppu ja siinä on vesilinjat AN16 letkusta tehty tuossa ja sitten on bensalinjat AN8 ja sitten on ohjaustehostimen linjat kanssa löytyy siitä. Ne on ihan tehty hydrauliputkesta ja letkusta. Alustavalot löytyy kanssa. THR-servisen Tomban laittamat. Ensimmäiset hanskat, mitkä löytyy, niin siementäjä hanskat. Sitten jarrut on Willwoodit joka nurkassa. Eessä on 6-määntäiset satulat ja takana on 4-määntäiset jarrusatulat. Takana on vähän ohuemmat ne jarrulevyt. Ja näkyy vähän alustaa tuossa. Tässä on niinku tuo PC Racingin ER Customin alusta. Ja korkeus ja jäykkyys ja kaikki löytyy. Japan Racing JR11 sitten. 18 tuumaset ja etuvantteet 9,5 levet ja takavantteet on 10,5 levet. Niin eessä on käytetty Toyo R88 ja R235 40 18 ja takarengasta mitä käytetään niin on Westlaken 285 ja sitten on myös Extreme VRC 265 ollut. Sitten sisäpuoli, niin täällä nyt ei hirveästi ylimääräistä ole. Ja ensinnäkin jos kaarista lähettää, niin turvakaaret meille tuli niinku valmiina pakettina AST Rollgageiltä valmiiksi muottoon leikattuna ja taivuteltuna. Aika paljon säästi niinku aikaa tuossa tekemisessä, kun ei niitä tarvinnut itse ruveta taivuttelemaan. Ja Juhi kävi ne sitten tikillä hitsaamassa. Kojelauta, käsijarru, vaihekeppi ja hydraulikäsijarru, IRPn keppi ja Samsonaksen vaihekeppi, kun Samsonaksen laatikkokki ja OMP-rattia ja sitten on Aimin 10-tuumainen näyttö. Toimii mittaristona ja vesilämmöt, imulämmöt, öljylämmöt, bensanpaineet ja paljon kaasupolkimen asennot näkyy, paljonko kaasua auki taiteessa niin tuo kaasuläppä ja öljynpaineet, kierrokset, kaikki tämmöiset. Siis jos vikakoodia tulee, niin näkyy nekin tuosta, montako koodia on tullut. Säätämään ei pysty. Aimin 32 PDM-boksi ja sitten ekuna toimii Max Eku Rase. Rase Eku ja ekut ja boksit ja näytöt on tuolta TT Speedin kautta tullut kaikki. Ja sitten on tuo Max Ekun 12 näppäimistö. Tiltonin pedalboksi. Meillä tietysti tuo sähköinen läppä, niin hyödynnettiin tuo
alkuperäinen kaasupoli ja niin tuo pedalboxi on, niin siinä on kytkin ja jarru. Ja mitäpä muuta sitten. Sammutusjärjestelmä löytyy kuskin penkin takkaa. Löytyy sieltä ja vänkärin penkin takana on sitten kuiva akku. Niin. Joo, tämmöistä tässä jaksossa. Ja kiitos kun jaksoit kahtoa ja muistahan subscribeata kanava ja somekanavat tietysti halttuu, Instagramit ja Facebookit löytyy nimellä SKR Motorsport.